on Minecraft-päivä. Minecraft. Moikka! Eli siis mä lupasin tehdä uutta Minecraft-peliä. Ja mennään nyt katsomaan meidän niitä lampaita taas kerran. Tarvii taas vähän ruokaa, eli mä en aina muistanut, että Jana ja Petri. Noin, se saitte nyt ruokaa. Mitäs me tänään voitais tehdä? Kun ostaa suomalaisia tuotteita, ostaa työtä Suomessa. Ottakaa. Noin, päästiin tänne ylös. Mutta noin, on tulossa uusia LPS-videoita ehkä. Ja haluatteko te nähdä yhden kiinnostavan jutun? Ja ei me tänne nyt haluttu. Kun tässä lukee, että mitä lampaat syövät. Ja kerran Suomen luotetuimmaksi optikkoliikkeeksi. Ja eihän me tänään nyt pelkkää Minecraftia pelata. 70%. Mehän pelataan myös. € alennusta. Tervetuloa Instrumentariumiin. Mehän pelataan myös tänään. DMA Sportmix tekee urheilufanin haaveista totta. Näyttävästi. Tässä olen minä. Toimii. Nähdään se tässä. Hei! Ihan kuin ihmiset on Suomen eläimellisin paneelishow. Onks kivaa? Ihan kuin ihmiset. Sunnuntaisin No, mitäs hommattais? Vaikka Räppää sitä. Joo. Näytetään. Haluatko miljonääriksi? Joo. Ei ollut taaskaan hyvä varmasti. Ottakaa fanipostia, jotain. Ottakaa fanipostia, please. Ja sellainen, kai häntä tiedät. Kauppaneuvos Jetro on päätynyt korkeasaan. Moikka!